Mä en nyt karkuun, mä oon hyvin nopea. Tässä siinä kävelijän luokse. No, kiitti paikkoja. Okei. Sulla loppuu akku siitä liukusta. Laita kiinni se välillä. Sitten. Eihän tässä on täydet. Niin, mutta se loppuu nopeasti, kun sä käytät siinä kuvaustoimintoa koko aika. Moikka. Nipeltä ja hiiri. No. Tuokko se hampaita ollenkaan? Ai. Nyt saa hyvä kuva. Siirräpä Leo nyt se Jamie tänne päin. Otat sieltä reippaasti altakin. Osaat sinä. Joo, kato kun se tekee nyt tolleen. Äiti, voisitko sä painaa sen tähän? Se tulee sitten taas. Ottaa hatkat ja lähtee. Se on kohta sellainen, että 5 sekunniksi katot muualle, niin ei enää löydy sitä koko siltä. Se haluaa nukkua.